Vuosi vaihtui ja tänään mietitään sijoittajavuotta 2025. Tervetuloa taas Traders-klubin pariin vuonna 2025. Täällä on Jukka ja Tuomas jälleen kerran keskustelemassa osakemarkkinoista ja siitä, että miten me kaikki voitaisiin tehdä parempia tradeja. Mä olin tuossa pari viikkoa lomalla eikä jaksoja nyt tullut tuossa välipäivinä, mutta mä oon käyttänyt oikeastaan kaiken ajan vaan nyt niin kuin Bitcoin ja MicroStratегin tutkimiseen, niin en tavallaan tiedä niin kuin osakemarkkinoista juurikaan hirveästi mitään, niin varmaan tänään sä voit myös mulle katsojen lisäksi kertoa, että mitä voidaan odottaa vuodelta 2025 sijoittaja rintamalla. Kyllä, jos pikkasen briefataan tässä, että mitä tapahtui sillä aikaa, kun me oltiin poissa. Eli käytännössä sen jälkeen me nähtiin yksi Fedin kokous vielä siinä ennen joulua, ja silloin saatiin pientä korjausliikettä markkinalla. Tultiin semmoinen noin 5% sieltä ihan huipusta alaspäin. Nyt ollaan oikeastaan siinä välikössä pompittu ylös alas, ja odotellaan ilmeisesti seuraavaa isompaa katalyyttiä markkinalla sitten. Ja yksi niistä voi tietenkin olla tuo Trumpin virkaan astuminen 20. päivä tätä kuuta. Ennen kuin pohditaan tulevaisuutta ja vuotta 2025, niin ehkä hyvä myös ymmärtää vähän historiaa ja nimenomaan tätä lähihistoriaa. Ja SP500 on nyt viimeiset 2 vuotta jo tuottanut yli 20% ja se on aika paljon siihen nähdä, että kun miettii, että jos se keskimääräinen pörssituotto Jenkeissä on semmoinen 7-9%. Kyllä, ja kuten tiedetään, sitä keskimääräistä tuottoa ei oikeasti ole olemassa, koska niin kuin näkyy noista harmaista palkeista, niin oikeastaan juuri koskaan sinne keskimääräisen tuottoon ei osuta, vaan se on nimenomaan se keskiarvo, koska välillä saadaan niitä miinusvuosia, niin yleensä sitten ne plussavuodet on oikeasti selkeästi keskiarvoa korkeampia. Ja jos katsoo tosiaankin näitä 2 viimeistä vuotta, yli 20% molempina vuosina putkeen, viimeisen kerran nähtiin vastaava 90-luvun loppupuolella. Eli tosi pitkä aika siitä, että ollaan saatu näin vahvaa nousua 2 vuotta putkeen, mutta toisaalta on myös niin kuin hyvä huomioida se, että niin kuin yleensä nämä vahvat vuodet ei kuitenkaan kerro lainkaan siitä, että seuraavan vuoden täytyisi olla mitenkään heikko. Tämähän yleensä tulee sijoittajalla mieleen, kun nähdään, että osakkeet on noussut nyt niin paljon, että niiden pitää laskea. Näin ei missään nimessä ole. Että nimenomaan jos katsoo historiaa ja katsotaan nämä kaikki vuodet, kun SP500 on noussut sen yli 20%, niin itse asiassa seuraavan vuoden aikana yli 80% kerroista ollaan päädytty plussan puolelle. Ja sekä mediaani että keskiarvotuotto noina vuosina on korkeampi kuin SP500 keskimäärin. Eli parempaa tuottoa saadaan yleensä näiden vahvimpien vuosien jälkeen. Ja sitten meiltä löytyy näitä muutamia esimerkkejä niistä vuosista, kun nähdään näitä yli 20% peräkkäisiä tuottovuosia, mikä nyt siis saatiin. Kertaakaan tämmöisen tupla 20 jälkeen ei olla saatu laskevia kursseja seuraavana vuonna. Ja näitä esimerkkejä tosiaankin löytyy historiasta vain 4 kappaletta, eli siinä mielessä ei ole tilastollisesti kovin pätevä, mutta tässä vaan niin kuin voi ehkä niin kuin miettiä, olla vähän turvallisemmin mielin, jos miettii sitä, että kun on noustu niin paljon, niin pitäisi laskea, mutta historia kertoo, että näin ei missään nimessä ole. Mutta sitten jos katsotaan SP500 päivägraafeilla, niin tästä näkyy tämä vahva vuosi ja ollaan hyvin tämmöisessä niin kuin vahvassa nousutrendissä, että huidellaan tuossa niin kuin nopeampien keskiarvojen yläpuolella tai niiden tuntumassa. Joulukuuhan nyt ei varsinaisesti ollut mitenkään erityisen vahvaa, että sehän oli itse asiassa -kuukausi, mutta kokonaisuudessaan 24 oli oikein loistava pörssivuosi. Ehdottomasti. Ja kuten tuosta kuvasta näkyy, niin tätä vahvaa nousutrendiä kuvaa se, että me ei kerrankaan koko vuoden aikana käyty edes osumassa tuohon nousevaan 200 liukuvaan keskiarvoon. Ja tosiaan toi pelkästään jo nouseva 200 liukuva keskiarvo ja hinta sen päällä kertoo siitä, että me ollaan vahvasti nousutrendissä. Silloin dipit on yleensä ostopaikkoja. Vuoden alussa me taidettiin viime vuonna sanoa, tai odottaa sellaista kehitystä, että mennään aika rauhallisessa kulmassa ylöspäin ja ei saada mitään merkittävämpiä dippejä. Että jos saadaan dippiä, niin se tulee joskus syksyn aikana, niin suhteellisen ok siihen nähden, että tuommoista rauhallista ylöspäin menevää liikettähän toi oli. Varmasti prosenteissa toi kyllä oli paljon enemmän kuin mitä niin kuin alkuvuodesta ajateltiin, mutta itse niin kuin liikkeen muoto on aika sen tyyppinen kuin odotettiin ja toi dippi mikä tuli, niin tuli tuossa elokuussa, ehkä pikkasen aikaisemmin kuin sitä olisi ajatellut syyskuussa, ehkä ennemminkin siinä ennen vaaleja, mutta muuten vuosi oli aika niin kuin odotuksien mukainen siinä mielessä, että kun ollaan vahvassa nousutrendissä ja nousumarkkinassa, niin silloin on turha taistella trendiä vastaan hirveästi, että ennemminkin käyttää sitten vain dippejä ostopaikkoina.
Tuossa nyt on piirrettynä noin turvatasot toi noin 5400, että ollaan sen päällä härkäsiä ja sitten taas sen alapuolella karhusia. Näetkö sä, että tässä voisi olla nyt jonkinnäköistä tarvetta siirtää niitä johonkin suuntaan, että nyt kun aloitetaan uutta vuotta tässä ja muutenkin pörssi näyttää tällä hetkellä aika vahvalta, että näetkö sä, että nyt se semmoinen karhusempi taso esimerkiksi voisi olla vähän ylempänä kuin missä se oli tuossa viime vuoden aikana? Joo, kyllä noita varmaan pikkuhiljaa voi nostaa taas ylöspäin. Jos miettii täältä huipulta tätä korjausliikettä, mikä me tuossa nähtiin, niin se oli tosiaankin toi vähän vajaa 5%. Tuonne turvatasoille, jos miettii paljon olisi matkaa, niin sinne olisi yli 10%. Et siinä mielessä pikkuhiljaa voi lähteä nostamaan noita, mutta oikeastaan mä eka haluaisin nähdä sen, että Trumpi tulee valtaan, on ollut muutamia viikkoja Valkoisessa talossa, että tapahtuuko välissä jotain niin kuin epävarmuuden kasvua markkinalla, joka voisi aiheuttaa jonkunlaista korjausliikettä. Sen jälkeen voidaan lähteä nostamaan taas noita niin kuin turvatasoja. Et en missään nimessä ennusta sitä, että nyt välttämättä markkina lähtee laskemaan tässä tammikuun aikana tai helmikuun alussa, mutta varaudun siihen mahdollisuuteen, että näin voi käydä, jos niin kuin tulee jotain niin kuin ylimääräistä polemiikkia tai pientä hermostuneisuutta. Et jos miettii näitä tasoja, missä me käytiin tuossa joulukuun loppupuolella, ja tässä tammikuun alussa, niin käytiin kuitenkin jo selkeästi tuolla 50 liukuva alapuolella. Nyt jos kävisi niin, että tämä markkina kääntyisi vielä uudestaan alas ja alittaisi nämä tasot, niin sen jälkeen tämä alkaa näyttää niin kuin teknisesti hieman heikommalta ja ikään kuin se isompi korjausliike on silloin käynnissä siinä, mikä tarkoittaa sitä, että isommassa korjausliikkeessä voitaisiin tulla 6% alaspäin tuolta huipusta, 7%, ehkä jopa lähemmäs niin kuin 2 liukuvaa keskiarvoa, mutta en usko, että välttämättä siihen tullaan kuitenkaan edes osumaan siinäkään korjausliikkeen mahdollisuudessa, mikä tässä kuitenkin seuraavan kuukauden aikana ehkä on olemassa. Et lähtökohtaisesti oma näkemys markkinaan on aika positiivinen, ja dipit tosiaankin ostopaikkoja, ja tässä vaiheessa vuotta on ehkä vaikea lähteä vielä ennustamaan sitä toista vuosipuoliskoa, mutta ennemminkin, jos miettii ensimmäistä vuosipuoliskoa, niin tällä hetkellä kaikki merkit viittaa siihen, että asiat menee ihan oikeaan suuntaan, nähdään vahvaa tuloskasvua ja nähdään vahvaa talouskasvua Jenkeissä, eli todennäköisimmin markkina tulee nousemaan tässä seuraavan 6 kuukauden aikana, minkä takia itse ainakin etsin tällä hetkellä vaan longisuunnan treidejä, ja jos markkina tulee alaspäin, niin se on vaan niin kuin parempi paikka sitten ehkä niin kuin ostaa. Et se riski ja niin kuin yksi niin kuin tekijä, mitä en tällä hetkellä täysin ymmärrä edes itse, on tämä 10 vuoden jenkkikorko, joka jatkaa edelleenkin nousua. Ja periaatteessa täällä käytiin 3,6% tasoilla tuossa syyskuussa. Se on käytännössä samaan aikaan, kun Jenkeissä aloitettiin tuo koronlaskusykli. Eli käytännössä niin kuin oikeastaan niin ikinä tämmöistä jo aikaisemmin nähty, että koronlaskusyklin aloittamisen jälkeen markkinakorot nousee näin vahvasti. Ja me puhuttiin aikaisemmin siitä 4,5% tasosta, että sen jälkeen tämä voi alkaa olemaan niin kuin markkinalle haastava tämä korko, ja toistaiseksi se ei ole ollut kuitenkaan. Eli markkina on kuitenkin niin kuin pysynyt aika hyvin siellä lähellä niitä ATH-lukemia. Ehkä nyt niin kuin jonkunlaista heikkoutta nähtiin tuossa sen Fedin kokouksen jälkeen, joka taisi olla just tämä päivä, kun korot selkeästi ja kaikista vahvimman pompun otti ylöspäin. Siinähän Powell puhui siitä, tai oikeastaan annettiin noita uusia ennustuksia inflaatiotasosta, ohjauskoron tasosta tälle vuodelle 2025, ja itse asiassa nostettiin niitä inflaatio-odotuksia ja laskettiin sitä odotettujen koronlaskujen määrää, että koronlaskuja saattaisi ollakin ehkä vain 1 kappaletta tälle vuodelle, ehkä 2 kappaletta, ja inflaatio ei mene alle 2%, vaan ennemminkin nousee siitä viime syksyn alimmilta tasolta, missä PC-inflaatio kävi 2,1%. Eli siihen nähden ikään kuin jossain määrin ymmärrettävä tämä korkojen nousu, mutta kuitenkin niin kun sen lisäksi tämän täytyy kertoa jostain muustakin tuolla markkinoilla. Et joko se on se, että markkina vaan näkee jenkkitalouden niin vahvana ja sen talouskasvun niin kovana, että pitkä korko pysyy korkeana, tai sitten tässä on kyseessä ennemminkin tämmöinen kysyntä-tarjontaseikka, eli Jenkeissä kuitenkin velkatasot on niin jäätävän kovat, koko ajan lasketaan hirveitä määriä lisää lainoja markkinalle, niin eikö niille ostajia sitten tällä hetkellä niin paljon, että sen takia niin kysyntä-tarjontabalanssin takia tämä korko valuu jossain määrin ylöspäin. Ja ehkä tätä voi niin kuin korjata omaa näkemystä sen suhteen, että missä kohtaa tämä on niin kuin isompi ongelma markkinalle,
niin sen tason voisi ehkä korjata tuosta 4,5, missä se nyt selkeästi ei ollut niin iso ongelma, niin tuonne 5%. Koska jos miettii sitä 5%, niin sehän on periaatteessa se huippu, mikä me tässä koko koronoususyklin aikana saavutettiin. Että sitten voisi melkein sanoa, että niinku varmuudella, jos korko lähtee yli 5%, niin se on niinku siinä vaiheessa niinku ongelma markkinoilla, eli lähdetään tekemään niinku uusia huippuja siellä koroissa. Tämä kuitenkin niinku, tämä 10-vuotinen ja tuo koko korkokäyrä niin heijastuu kuitenkin sinne talouteen, eli vaikka asuntolainojen korkoihin Jenkeissä. Nehän on kiinteitä, mutta kaikkiin niihin uusiin asuntolainoihin, mitä otetaan, niin niiden korot on tässä viimeisen parin kuukauden aikana noussut vahvasti. Eli siten se kyllä niin kuin hidastaa sitä asuntomarkkinaa Jenkeissä. No ilmeisesti ei ole mitään sen kummempia radikaaleja muutoksia tullut siihen, että mitkä firmat siellä nyt johtaa tätä jenkkimarkkinaa ylös ja alaspäin, niin mitäs niille kuuluu tällä hetkellä? Tosiaankin kaikista suurimmat yhtiöt on vienyt markkinaa ylöspäin. Ja tietysti Nvidia viime vuoden superperformoija niin on jatkanut ihan vahvaa nousua tässä ja niin kuin näkyy, niin tänään pre-marketissa ollaan hätyttelemässä noita kaikkia aikojen huipputasoja, mitkä tehtiin tuossa marraskuun loppupuolella. Eli täällä näyttäisi niin kuin AI-tykitys jatkuvan ja samaan aikaan se AI-tykitys on ehkä vähän levinnyt myös tuonne Teslan puolelle, missä ollaan enemmän alettu puhumaan niistä tekoälyn mahdollisuuksista tuolla niin kuin Teslan liiketoiminnassa. Teslahan pomppasi täältä lokakuun pohjista 120% tuonne joulukuun huippuun. Nyt ollaan saatu tämmöinen ihan niin kuin luonnollinen korjausliike noin vahvan nousun jälkeen, mutta aikamoisia liikkeitä näissä biljoonaan arvoisissa yhtiöissä, kun noustaan 120% ihan 2 kuukauden aikana. Vahvaa nousua. Samalla tavoin kaikki nämä muutkin Megacap 7 yhtiöt on suhteellisen vahvan näköisiä. Nämähän muodostaa sen 40% ja suurin piirtein SP5 sen kokonaisuudesta, mikä tarkoittaa sitä, että nämä ohjaa aika vahvasti kyllä niin kuin indeksikehitystäkin tällä hetkellä. Niin kuin se loppuosuus näistä SP500-yhtiöistä ei ole ollut lainkaan niin vahva. Että taas jos katsotaan Equal Weight SP500-indeksiä, niin tämä on oikeastaan niin kuin selkeästikin heikomman näköinen. Tuossa käytännössä ollaan niin kuin joulukuun alusta lasketeltu tosi pitkään, saatiin niin kuin oikeastaan historiallisen pitkä rivi näitä punaisia kynttilöitä, joka huipentui sitten tuohon Fedipäivään, ja sen jälkeen ollaan menty aika sivuuttaan, ei ole saatu lainkaan niin vahvaa pomppua tällä puolella kuin tuolla indeksin puolella, jossa nämä megacap-yhtiöt on taas jatkanut markkinan vetämistä ylöspäin. Sitä mukaan, kun näiden isojen firmojen osuus tuosta SP500-indeksistä kasvaa, mitä se nyt on tehnyt oikeastaan aika lailla viimeiset vuodet ja jopa 10 vuotta, niin jengi nostaa sen esille, että se on isokin semmoinen karhuargumentti tavallaan sille, että koska sillä on enää vaan nämä muutama firma, jotka pitää tätä koko hommaa niin paketissa, niin näetkö sä tämän jotenkin huonona, että nämä muut firmat, pois lukien isot 7 firmaa, niin on tavallaan näin heikkoja verrattuna näihin isompiin? No siinä on periaatteessa 2 puolta, että siinä mielessä tuo indeksin vahvuus ja tuo isoyhtiöiden vahvuus vaan kertoo siitä, että niillä menee äärimmäisen kovaa niin liiketoiminnassa. Samaan aikaan, kun ne tekee ihan järkyttävää tulosta, niin niillä on aivan järkyttävän suuret panostukset AI:hin, ja niin kuin se potentiaali ei missään nimessä ole realisoitunut vielä. Ja nyt jos ne on niitä yhtiöitä, jotka investoi siihen kaikista eniten, niin voi olettaa sillä olevan jonkunlaista korrelaatiota myös sen kanssa, että kuinka paljon ne tulee hyötymään siitä. Ja se AI:n vaikutus tulee varmasti olemaan todella suuri niissä isoimmissa hyötyissä. Ja sitä kautta se tuloksentekokyky niin kuin tulevaisuudesta vuosia eteenpäin, niin tulee mitä todennäköisemmin säilymään näissä yhtiöissä, jolla jotain niin kuin hyvin merkittävää ja mullistavaa tapahdu, minkä takia niin kuin näillä yhtiöillä nämä kilpailuedut, vaikka tämän tekoälykehityksen myötä, alkaisi rapistumaan jollain tavalla. Et siinä mielessä se on ihan niin kuin indeksin näkökulmasta ok, että se on se tietty vahva yhtiöjoukko, joka vie indeksejä ylöspäin. Sitten taas toisaalta, jos katsotaan tämän vuoden tulosennusteita, niin nähdään, että myös niissä muissa yhtiöissä, mitkä on viimeiset 2 vuotta oikeastaan ollut jo niin kuin heikkoja tuloskasvun näkökulmasta, niin niissäkin ne tulokset alkaa pikkuhiljaa kasvamaan selkeästi nopeammin. Että sitten jos tulee niin kuin tämmöinen kombinaatio, missä näillä parhailla yhtiöillä niin kuin tämä hyvä meno jatkuu, mutta sitten niillä heikoimmilla yhtiöillä se heikko meno kääntyy hyväksi menoksi, niin mitä se tarkoittaa sitten indeksin kannalta kokonaisuutena, niin ennemminkin hyviä asioita sitten tämän vuoden aikana.
No entäs Eurooppa? Saksassa muistelisin, että ainakin silloin viimeis kun tehtiin jaksoja ja katsottiin pörssejä, niin siellä tuntui menevän ihan hyvin, niin kuin ainakin indeksitasolla. Kyllä, periaatteessa Saksallahan on mennyt ihan yhtä hyvin melkein kuin Jenkeissä nyt tässä viimeisen vuoden ajan. Ja nousu on ollut erittäin vahvaa. Täällä nähdään, että viime vuoden aikana siinä elokuun rysähdyksessä käytiin koskettamassa nousevaa 200 liukuvaa keskiarvoa ja aika täydellinen ostopaikka siinä. Sen jälkeen ollaan vahvasti jatkettu ylöspäin ja täällä ei niin kuin mitään huolenhäivää. Et tuntuu siltä, että Saksa seurailee hyvinkin vahvasti tällä hetkellä tuon jenkkimarkkinaa ja niin kuin tiedetään, niin Helsinki ei sitten ollut lainkaan niin vahva. Et toki tämä viimeisen pari viikon pomppu on ollut nyt vahva tuolta joulukuun lopulta. Mutta noin niin kuin teknisesti jos katsoo, niin tämä on niin kuin edelleenkin merkittävästi heikomman näköinen ja merkittävästi noiden 21 huippujen alapuolella. Täysin erilainen kuin mikään muu noista globaaleista indekseistä oikeastaan. Jos katsoo kuinka paljon on pompattu tuolta joulukuun pohjasta, niin 6%, ihan kohtuullinen hyvä korjausliike ylöspäin. Ehkä jossain määrin voi sanoa, että täällä on tämmöinen niin kuin jopa tripla pohja muodostunut tänne indeksiin. Toivotaan, että se pitää ja pikkuhiljaa aletaan näkemään parempaa kehitystä täälläkin. Kyllä tuossa on varmaan niin kuin useampia katalyyttejä, mitkä voi niin kuin toimia Helsingin eduksi tänä vuonna. Tärkeintä olisi se, että teollisuus lähtisi globaalisti jollain tavalla rullaamaan. Sehän se on periaatteessa yksi suurimmista syistä, että minkä takia Helsinki on ollut niin heikko. Sitten yhtiökohtaiset heikkoudet on ollut toinen tekijä ja tietysti sitten niin kuin kokonaisuutena ehkä niin kuin se, että Euroopassa ei ole mennyt niin kovaa osittain Kiinan takia. Sitten taas kun verrataan Jenkkeihin, niin siellä menee erittäin kovaa. Ja tästä sitten taas suomalaiset yhtiöt on kärsinyt ehkä niin kuin jopa enemmän kuin keskimääräisesti eurooppalaiset yhtiöt. Milloin me tehtiin se keskivälijakso? Siellä jossain? Tehtiin varmaankin tiistaina 17. päivä veikkaisin. Tuossa kohtaa tehtiin Heikin kanssa. No siinä on vielä pikkudippi tullut ja sen jälkeen sitten. Siinä oli vielä ne viimeiset veromyynnit, mitkä ihmiset halusivat tehdä ja myydä osakkeita halvalla ja sen jälkeen ollaan pompattu aika mukavasti. Et jos miettii Helsingin pörssin ikään kuin veromyyntikandidaatteja, mistä vähän twiittailinkin tuossa sitten, kun mentiin jo joulun jälkeistä aikaa, niin siellä oli aika hyviä semmoisia pienyhtiöitä, jotka nyt niin kuin oli laskenut todella paljon ja kuitenkin niin kuin periaatteessa liiketoiminta näkymät on kuitenkin ihan hyvät. Et useimpina vuosina silloin, kun pörsseissä menee tosi hyvin, niin niitä laskeneita yhtiöitä ei välttämättä ole niin paljon. Ja ne yhtiöt, jotka on laskenut, niin niillä oikeasti fundamentit on vaan niin heikkoja, että sä et välttämättä halua poimia niitä. Mutta nyt oli semmoinen tilanne, että kun Helsingin pörssi oli ollut niin heikko, laskeneita ja paljon laskeneita yhtiöitä oli niin paljon, ja sieltä joukosta löytyi myös semmoisia yhtiöitä, jotka kuitenkin niin kuin on vielä niin kuin pidemmässä juoksussa ihan lupaavia yhtiöitä, niin niissä ehkä jopa se tämmöinen niin kuin tammiralli, pomppu, tammikuuefekti on ollut sitten niin kuin aika vahva ja hyvinkin hyödynnettävissä. Ja jos miettii vaikka jotain Remedia, Talenomia, Kempoweriakin, näitä kaikkia mulla on ollut joissain salkuissa longina ihan vaan tämän tammikuun-efektin takia, ja nyt on pikkuhiljaa niitä myynytkin, koska ne pomppasi tosi nopeasti moni 10, 15, jopa 20%. Ja voitaisiin varmaan sitten Bitcoini katsoa vielä tähän loppuun. Että mä oon ainakin hyvin tietoinen siitä, että se on taas yli 100 tonnia, kun tässä on 2 viikkoa taas tuijotellut näitä graafeja. Mutta aika hyvältähän tämä näyttää taas, että meinattiin lähteä valahtaa tuonne liukuvien keskiarvojen alapuolelle ja alkoi ehkä teknisesti jopa näyttää siltä, että käydäänkö napauttaa sitten 200 liukuvaa, että otettaisiin ne kunnon korjausliike ja sen jälkeen vasta lähdettäisiin uuteen nousumarkkinaan, mutta nyt kun on kivuttu takaisin tuohon yli 100 tonnin, niin tämä näyttää taas suhteellisen vahvalta. Joo, tosiaan samaa seurasin kyllä, että niin kuin hetkellisesti toi alkoi niin kuin teknisesti näyttää siltä, että jos lähdetään valumaan oikeastaan tuon 92 000, 91 000 alapuolelle, niin se alkaa näyttää teknisesti heikolta. Tuohon oli muodostunut myös tämmöinen head and shoulders-kuvio, mutta tosiaan niin kuin näkyy tästä, niin se ei käytännössä triggeröitynyt, eli triggeröitymättömillä head and shoulders-kuviolla ei ole mitään merkitystä, että se on vaan potentiaali siihen asti, kunnes todella rikotaan se taso alaspäin. Ja tällä hetkellä näyttää tosiaan hyvältä, niin kuin tiedetään, niin noita katalyyttejä on aika paljon tälle vuodelle, jotka voi toimia sitten Bitcoinin arvoa nostavasti. Ja mielenkiintoista nähdä, että esimerkiksi vaikka se, että toi Trumpin virkaanastuminen lähestyy tässä, että onko se semmoinen, että noustaan vaikka kohti sitä, sen jälkeen saadaan vaikka jotain dippiä, vai onko se sitten niin kuin semmoinen niin kuin jonkunlaisen isomman nousun laukaiseva tekijä sitten se Trumpin virkaanastuminen. Toki niitä päätöksiä ei varmastikaan tule siinä ensimmäisten päivien tai viikkojen aikana, mutta se voi olla niin kuin jonkunlainen katalyytti se, että kuitenkin niin kuin
hallinto vaihtuu paljon Bitcoin-myönteisempään siinä hetkessä. No pitää kysyä sulta, että mikä sun Bitcoin-tavoite on nyt sitten tälle vuodelle, kun sä oot tutkinut enemmänkin asiaa tässä välipäivinä ja loman aikana? No mun arvaus on se, että jos katsoo noita vanhoja syklejä, niin se nousisi sinne 180, ehkä jopa 200 tonniin asti. Olen nähnyt netissä paljon härkäisempikin arvailuja sen suhteen, koska nyt tosiaan tämä vuosi tulee olemaan sillain iso nimenomaan sen niin kuin jenkkien kautta Bitcoinille, että koska siellä on niin myönteinen tämä hallinto ja sitten sitä kautta, jos siellä tulee tätä strategista varantoa ruvetaan rakentaa ja muuta, niin sen jälkeenhän Bitcoinille tulee niin kuin ostopainetta niin kuin todella paljon, mikä saattaisi sitten niin kuin edesauttaa sen nousuun, mutta tavallaan oma sellainen niin kuin base case olisi just semmoinen 180-200 tonnia. Kyllä, tuossa on ollut jonkun verran puhetta siitä, että muutkin isot valtiot alkaisivat rakentamaan näitä strategisia reservejä, jos he niin kuin näkee tämän semmoisena samanlaisena strategisena reservihyödykkeenä. Niin kuin tiedetään, että kultaan on näitä reservejä, öljyn on näitä reservejä, niin nyt jos niin kuin USA lähtee tähän mukaan, niin lähteekö muut maat tähän mukaan samaan aikaan? Jos ne lähtee, niin silloinhan se ryntäys on sitten taas niin kuin aika valtava. Et siitä on ollut puhetta, että Kiina lähtisi tähän, ehkä Venäjä lähtisi tähän ja niin kuin muutkin maat globaalisti siinä vaiheessa, jos niin kuin nämä ikään kuin suurvallat tähän lähtee, niin todennäköisesti lähtee jollain tavalla niin kuin ottamaan niin kuin omaa jalansijaa sinne kuitenkin. No nämä on kaikki periaatteessa spekulaatioita siihen mennessä asti, kunnes saadaan jotain vahvistusta, mutta niin kuin hyvin mielenkiintoisia aikoja eletään Bitcoinin suhteen tässä etenkin seuraavan vuoden ajan ja ehkä koko toi Trumpin hallintokausi 4 vuotta. Mutta sitten puidaan vuotta 2025, ja nyt kun mä katson tätä sun listausta vuoden 2025 erilaisista ajureista tälle vuodelle, niin mä en hirveästi näe mitään niinku negatiivista. Et okei, tekoäly ehkä siinä mielessä, että jos yhtäkkiä ollaankin Terminaattorissa ja koneet ottaa vallan, niin se on ehkä negatiivista, mutta muuten niin tässä ei ole varsinaisesti mitään niin hirveän karhusia argumentteja ainakaan nostettu. Et onko se vaan nyt niinku ikuista nousua koko 2025? Näyttäisi siltä, että ihan niin kuin hyvät lähtökohdat ainakin siihen, että osakemarkkinat Jenkeissä tulee jatkamaan vahvaa nousuaan. Aika vaikea keksiä mitään erityisiä karhuargumentteja tässä kohtaa, että ennemminkin tilanteen pitää muuttua jollain tavalla tästä nykytilanteesta, jotta voidaan vahvemmin alkaa ottamaan niitä karhuargumentteja esiin. No se yksi, mikä me käytiin tuossa jo läpi graafeilla, oli nimenomaan se korkojen nousu. Jos se nousee sinne yli 5%, niin se alkaa vaikuttamaan varmasti niin kuin osakemarkkinaan vahvemmin. Ja toki sitten niin kuin toinen asia on sitten se, että arvostukset Jenkeissä, ne on kuitenkin niin kuin historiallisesti jossain määrin korkeita tällä hetkellä. Ei välttämättä niin kuin millään kuplatasolla ja kääntäen sekin voi olla positiivinen siinä mielessä, että jos sentimentti on niin kuin aika vahva, se on hyvin positiivinen, on tosi paljon ajureita niin kuin yrityksien tuloskasvun takana, talouden takana, niin ennen kuin saavutetaan niitä markkinahuippuja, niin ennemminkin se liike osakkeissa kääntyy sitten semmoiseksi eksponentiaaliseksi nousuksi. Ja nyt jos me ollaan nähty semmoista niin kuin tasasta, tosi vahvaa nousua, niin jotta päästään semmoiseen niin kuin kuplahinnotteluun, jossa ei välttämättä halua olla enää mukana, niin sen liikkeen pitää muuttua eikä vähän eksponentiaaliseksi. Ja yleensä nämä on parhaita aikoja myös olla niin kuin mukana, koska silloin ne liikkeet osakkeissa ja indekseissä saattaa olla kaikista vahvimpia. Niin ja silloin siinä keskivälin kanssa, kun rupateltiin silloin viime jaksossa, niin siinähän hän myös muistaakseni tokas siinä, että vaikka hän ehkä vähän haastoi myös näitä jenkkien niin kuin arvostuskertoimia, niin hän kyllä sanoi mun mielestä ainakin rivien välistä sen, että ne on kumminkin jollain tasolla oikeutetulla tasolla ne arvostuskertoimet, koska siellä on laadukkaita firmoja. Tai nimenomaan ehkä just niin kuin ne on oikeutettuja, koska on niitä syitä, mitkä oikeuttaa niitä, mutta oiko se oikeutettu taso pitkässä juoksussa, niin se on ehkä niin kuin yksi asia, mitä hän hieman haastoi. Just näin. Mutta jos miettii sitä, että niin kuin tälle vuodelle Jenkeissä tuloskasvuennuste on 15%, sehän tarkoittaa sitä, että osakkeemarkkina voisi nousta 15%, tuloksien noustessa 15% ja arvostuskertoimet ei nouse silloin yhtään, eli silloin pysyttäisiin niin kuin tällä samalla tasolla, missä nytkin ollaan. Et se on aina hyvä muistaa siinä, että se, että kurssit nousee vahvasti, niin välttämättä arvostustaso ei nouse yhtään, jos tulokset nousee silloin niin kuin linjassa saman verran.
viimeiset pari vuotta Jenkeissä kurssit on noussut kovempaa tahtia kuin tuloskasvu, eli siellä on tullut sitä arvostuskertoimien kasvua samaan aikaan. Mutta tänä vuonna voitaisiin päätyä tuohon 5% nousuun, vaikka semmoisessa tilanteessa, missä tulokset nousee vahvasti yhtä aikaan. Jos miettii niin kuin kolmen ensimmäisen pointin komboa, ja talouskasvu on edelleenkin tosi vahvaa Jenkeissä, se on yli 2% ja sen nähdään jatkuvan yli 2% koko tämän vuoden. Tuloskasvu, kuten sanottu, niin tosi vahvaa ja matalammat korot, kuitenkin nähtiin 1% lasku Jenkeissä ja koroissa, että se niin kuin kuitenkin sen lyhyemmässä korkopäässä näkyy, vaikka nyt aikaisemmin puhuttiin niistä pitkistä koroista, jotka on noussut sitten hieman takaisin, mutta lyhyet korothan pysyy siellä niin kuin ohjauskoron tasolla joka tapauksessa. Eli kuitenkin niin kuin jonkunlaista matalampien korkojen vaikutusta tässä nähdään, koska tiedetään, että sillä korkojen muutoksella kestää jonkun verran vaikuttaa siellä reaalitalouden puolella. Ja kuitenkin Fedi sanoo, että niin kuin koron lasku tai laskuja on luvassa tälle vuodelle. Eli periaatteessa ollaan ainakin tilanteessa, missä ei olla niin kuin nousevien korkojen ympäristössä, mikä olisi ennemmin negatiivinen asia. Että noi 3 pointtia, kun yhdistää tuossa, niin kuin on vaikea lähteä povaamaan ainakaan laskuvuotta osakkeissa. Että jonkun pitää muuttua, jotta osakkeet laskee. No se, mistä pitkin viime vuotta oli edelleen puhetta, oli se inflaatio, että vähän korkealla, onko ongelma, ja ehkä niin kuin toi Powellin lehdistötilaisuus vielä niin kuin sytytti vielä entisestään sen keskustelun uudestaan ja niin kuin korot on noussut sen jälkeen ja inflaatio-odotukset on noussut ja Fedikin odottaa taas vähän korkeampaa inflaatioa, mutta mun oma näkemys on se, että se ei tule olemaan ongelma tänäkään vuonna. Ongelmallinen inflaatio on yli 4% inflaatiota. Oikeasti jenkkivaltio ja Fedi on vaan tyytyväinen, jos se menisi tasaisesti 3%, niin valtavaa velkataakkaa saataisiin myös niin kuin inflaation kautta syöty pois. Eli periaatteessa sehän velkataakkaa saa niin kuin madallettua joko talouskasvun kautta tai sitten inflaation kautta, ja näissä semmoinen sopiva vahva kombo niin kaikista tehokkain sen velkamassan suhteen. Toki jos sitä ottaa koko ajan lisää, niin se ei sula minnekään, mutta niin kuin, jos inflaatio olisi supermatalaa ja talouskasvu olisi supermatalaa, niin se velka olisi paljon suurempi ongelma silloin, kun tilanteessa, missä molemmat on niin kuin terveellä tasolla ja terveen korkeita. Sitten taas yksi katalyytti, mikä voisi vaikuttaa ehkä etenkin Euroopan puolella, on rauha Ukrainassa. Ja on koittanut niin kuin hyvin vahvasti seurata kommentteja eri tahoilta tästä ja oma näkemys tälle vuodelle on aika optimistinen. Eli yksi katalyytti varmasti siinä, että Ukraina voi tulla rauhaan, on se, että täytyy tulla joku muutos, ja ehkä se muutos on niin kuin se, että Jenkeissä vaihtuu presidentti, ja ikään kuin se katalyytti mahdollistaa sen, että niin kuin nämä kaikki osapuolet lähtee niin kuin istumaan pöytään ja tekee jonkunlaisen diilin. Se rauhan saaminen olisi tosi tärkeää Ukrainan takia, sen inhimillisen kärsimyksen takia, mitä siellä tapahtuu tällä hetkellä. Ja niin kuin oikeastaan koko ihmiskunnan kannalta, että sotiminen on niin kuin ihan hirveä asia, että sitä ei pitäisi tapahtua, ja sen takia niin kuin, jos päästään jonkunlaiseen rauhanomaiseen ratkaisuun, se on varmaa, että se diili ei varmaan tule miellyttämään oikeastaan mitään osapuolta, mutta se olisi tärkeää, että sinne saadaan jonkunlainen ratkaisu ja lopetetaan sotiminen. Toki se voi niin kuin heijastella sitten hyvinkin positiivisesti myös sitten tuonne osakemarkkinalle. Euroopassa teollisuus varmasti piristyy sen takia. Suomen osakkeet on niin riippuvaisia myös siitä, että semmoinen pieni teollisuusbuumi osittain sen uudelleen rakentamisen takia Ukrainassa niin olisi erittäinkin tervetullut niin Suomelle kuin koko Euroopalle. Sitten tuli viimeisenä vielä tuo tekoäly, ja ainakin tuossa aikaisemmin sanoit, että nämä isot firmat, jotka nyt panostaa rahallisesti ihan hirveästi siihen, niin ei vielä olisi täysmääräisesti vielä saanut sitä hyödynnettyä tai ainakaan mitenkään sillä rahastettua sillä, niin ilmeisesti se nyt on kumminkin suhteellisen positiivinen ja potentiaalinen ajuri vuodelle 2025. Kyllä, jos miettii tuota tekoälykehitystä, mitä me ollaan nähty niin kuin näiden palvelujen kautta, mitä me päästään itse käyttämään, niin se on ollut ihan valtavaa viimeiset 2 vuotta. Niin kuin joka kvartaali otetaan ihan äärettömiä harppauksia eteenpäin koko ajan, ja se kehitys ei välttämättä ole lineaarista, vaan se on ehkä enemmänkin eksponentiaalista.
silti tuntuu edelleenkin siltä, että me ei ole nähty vielä mitään sen suhteen. Jos miettii niin kuin sitä ehkä eniten puhutuimpia näitä ChatGPT:tä ja näitä muita megacap-yhtiöiden luomia isoja kielimalleja, niin nehän on vasta niin kuin raapasu siitä, että kuinka se todellisuudessa tuodaan vielä jokaiseen yritykseen ja niin kuin laajemmin yhteiskuntaan se tekoäly hyödynnettäväksi. Ja niitä kehitetään tällä hetkellä periaatteessa osittain niin kuin niihin pohjautuen ja siihen laskentatehoon pohjautuen, mitä Nvidia nyt vasta niin kuin on tuomassa markkinoille. Kysymys on se, että kauan siinä realisoitumisessa kestää. Moni vetää sen analogian sieltä IT-kuplasta, että se internet oli lupaus ja se kuplaantui ja tuli romahdus, koska siinä kesti niin pitkään, että niin kuin se teknologia saatiin käyttöön. Mutta sitten taas toisaalta ehkä nyt tänä päivänä ja osittain tekoälyn ansiosta se muutos ja se kehitysvauhti on niin nopeata, jos miettii vaikka jotain softien koodaamisia ja muita, että sulla on nyt niin kuin se tekoäly, joka koodaa sun puolesta niitä kanssa siinä samaan aikaan. Et ehkä se niin kuin on niin nopeata, että periaatteessa me ei nähdä semmoista samanlaista ikään kuin pudotusta, kun ne odotukset ei toteudu niin nopeasti, vaan ne lähtee nyt pikkuhiljaa, vaikka tänä vuonna on niin kuin agenttisen tekoälyn myötä kehittymään niin nopeasti, että se alkaa näkymään siellä yrityksien liikevaihto- ja tulosriveillä pikkuhiljaa jo tänä vuonna ja eksponentiaalisesti kasvaen siitä. Eli todennäköisemmin sitä tekoälyn potentiaalia ei missään määrin ole vielä ulosmitattu kokonaisuutena, vaan ikään kuin se on vasta lähdössä liikenteeseen. Jos miettii, että niin kuin missä me ollaan nähty sen, niin se Nvidia on varmaan niin kuin se selvin esimerkki siitä, että missä se ollaan nähty jo ja missä sitä potentiaali on ulosmitattu kaikista eniten noin niin kuin osakkeen näkökulmasta, mutta se pihvihän on vasta periaatteessa siellä, että kenelle se Nvidia myy niitä omia tuotteitaan ja kuinka ne hyödyntää sitä tekoälyä ja sitten miten ne myy vaikka noin kaikista suurimmat yhtiöt sitä tuolla pilvessä sitä tekoälyä heidän asiakkailleen, niin siellä on periaatteessa niin kuin se seuraava potentiaali myös osakkeiden näkökulmasta, että mistä ne suurimmat voittajat löytyy. Ja mitä TC-jakso ilman dataa, että jos nämä on nyt ne ennusteet, niin todennäköisesti sulla on nyt sitten jotain dataa myös tarjota näiden tueksi. Jes, katsotaan muutama slaidi. Eli tosiaankin talouskasvu. Tästä nähdään ennuste vuodelle 2025 ja kuinka se on muuttunut, etenkin tuossa vuoden 2024 aikana. Yhdysvallat erottuu taas edukseen tuolta, eli talouskasvuennuste koko vuodelle 2025 on yli 2%. Samaan aikaan me nähdään, että itse asiassa euroalueella toi talouskasvuennuste tällä vuodelle on tässä viimeisen puolen vuoden aikana laskenut. Eli nyt niin kuin näyttää siltä, että hyvä, jos saadaan edes 1% talouskasvua Euroopassa. Tämä on varmaan aika paljon riippuvainen myös siitä, että miten tuo tilanne tuolla Ukrainassa elää. Että tämä voi selkeästikin muuttua paljon tässä ja niin kuin näkyy, niin viimeisen puolen vuoden aikana tähän muuttunut. Kysymys on vaan se, että miten tämä lähtee, tämä niin kuin odotus tästä kehittymään ja mikä se on sitten se realisoitunut kehitys. Mutta tällä hetken taso näyttää siltä, että jenkit vie taas Eurooppaa kahden kertoimella niin kuin talouskasvun suhteen. Suomi on tuossa välikössä, että toki tiedetään, että meillä on niin heikkoja vuosia tuossa nyt pari taustalla, että se lähtötaso, mistä me lähdetään, niin ei vaadi kovinkaan paljon siihen pomppuun. Ja tuo pomppu on oikeastaan aika heikko siihen nähden, että kuinka heikkoja vuosia meillä on taustalla. Ja sitten jos siirrytään tuonne jenkkien tulosennusteiden puolelle, niin kuten sanottu, 15% on se tulosennuste tälle vuodelle. Näkyy tuo viimeinen palkki tuossa. Sitä aikaisemmat 4 palkkia on sitten nämä kvartaalittaiset tulokset. Ja niin kuin näkyy, niin se ennemminkin se tuloskasvu kasvaa sitten tässä vuotta eteenpäin mentäessä, eli noin kaikista vahvimmat kvartaalit yli 15% ja 17% on sitten noin vuoden 2 viimeistä kvartaalia. Toki hyvinkin tervettä yli 10% tuloskasvua ennustetaan näille 2 ensimmäiselle kvartaalille, eli ei siihen nähden mitään niin kuin heikkouttakaan, mutta vahvempaa vielä sitten vuoden loppupuolella. Ja sitten taas näihin jenkkiyhtiöiden tulosmarginaaleihin liittyen aika mielenkiintoinen huomio, joka löytyy täältä JP Morganin aina kvartaalittain tekemästä slidishowsta. Ja tässä on tosiaankin erotettu tuolta SP500 sisältä toi Magnificent 7 sekä kaikki muut yhtiöt ja katsottu niiden tulosmarginaalia. Niin kuin näkyy, niin toi on niin kuin aivan eri tasolla, toi on yli tuplat, oikeastaan niin kuin 2,5-kertainen suhteessa näiden 7 yhtiön tulosmarginaali noihin muihin yhtiöihin. Eli toi niin kuin osittain kertoo kanssa sen, että minkä tyyppisiä yhtiöitä nämä on, että nämä on löytänyt niin kuin jonkun aivan uuden tavan tehdä tulosta, että jos niin kuin mietitään parikymmentä vuotta taaksepäin, niin mitkään yhtiöt ei käytännössä isompana ryhmänä
tehnyt tuommoista tulosta, ja nyt toi Magnificent 7-ryhmä on kasvanut niin kuin 40% koko SP500 arvosta, mikä tarkoittaa sitä, että niin kuin myös niin kuin suuri osa siitä SP500 tuloksesta tehdään tuommoisella aivan älyttömällä marginaalilla. Ja tässä on niin kuin huomioitava se, että jos miettii vaikka niin kuin liikevaihdon kasvun kautta, että se merkitsee aika paljon, että mihin yhtiöihin se liikevaihdon kasvu tulee, koska tämä osuus näistä yhtiöistä pystyy tekemään tuommoista tulosta jokaisella dollarilla, mikä sinne yhtiöön tulee sisään, kun näissä muissa yhtiöissä se tulosmarginaali on alle 10%. Ja samoin niin kuin Euroopassa ollaan samassa tilanteessa, että se on alle 10% siinä kokonaisuudessa se tulosmarginaali. Eli se on hyvin perusteltua, että Jenkeissä on korkeampia arvostuskertoimia ja myös se pienempikin liikevaihdon kasvu siellä aiheuttaa paljon suuremman tulosvaikutuksen sitten siellä viimeisellä rivillä. Eli mielenkiintoinen huomio vaan tästä, että kuinka raju toi tulosmarginaaliero on. Eikä mitään syytä, että minkä takia se välttämättä myöskään lähtisi tuosta kapenemaan. Että se on oikeastaan niin kuin tässä vuosikymmenten ajan, kun lähdetään 90-luvulta lähtien, niin vaan niin kuin softan ja kaiken muun tämän skaalautuvan liiketoiminnan kehityksen ja kasvun kautta niin on ollut trendinomaisesti kasvussa se tulosmarginaali. Ja nyt kun mennään vielä tekoälyaikaan, missä niin kuin moni asia tehostuu entisestään, niin olisi jännä ajatella, että tulosmarginaalit ei jatkaisi kasvuaan. Toki tässä voi mennä vielä niin kuin vuosi pari, että se alkaa niin kuin todella realisoitumaan se tekoäly tosi isossa yhtiöjoukossa, mutta niin kuin ennemminkin tämä tulee vaan mun näkemyksen mukaan jatkamaan tämä marginaalin kasvu sillä trendinomaisella urallaan. Ja sitten taas jos hypätään niin kuin näistä yhtiövertailuista siihen, että katsotaan näitä large cap-yhtiöitä, mid cap-yhtiöitä ja small cap-yhtiöitä, niin täältä löytyy aika mielenkiintoisia havaintoja tälle vuodelle. Nimittäinkin, jos noin kaikista suurimmat yhtiöt kasvavat noin 15% tahtia, niin sitten nämä pienemmät yhtiöt, ja etenkin nämä kaikista pienemmät yhtiöt, small capit, tulee kasvamaan tämänhetkisten tulosennusteiden mukaan vielä paljon kovempaa tahtia. Eli toi pienyhtiöiden tulosennuste tälle vuodelle on 44%. Nämä on periaatteessa samassa tilanteessa tässä niin kuin mörninyt viimeiset pari vuotta, vähän kuin suomalaisetkin firmat. Eli jos mennään katsomaan vaikka sitä Russell 2000-indeksiä, niin sehän on ollut tosi heikko. Ja se kävi justiinsa niin kuin osumassa uusiin kaikkiin aikoihin huippuihin tai ainakin siinä niin kuin suurin piirtein samoilla tasoilla. Että se ei ole tehnyt uusia huippuja niin kuin muut jenkki-indeksit. Ja siellä se tuloskasvu on nyt vasta tulossa. Et välttämättä en tiedä, onko paras paikka ehkä se koko indeksi, jos miettii niin kuin tästä vahvasta tuloskasvusta hyötymistä, vaan ennemminkin ehkä vielä niin kuin menee sinne yhtiötasolle ja koittaa poimia sieltä niitä parhaita yhtiöitä tai edes niin kuin yhtiöryppäitä ja niin kuin pyrkii hyötymään siitä supervahvasta tuloskasvusta, mitä on tulossa. Että toi on ehkä yksi sellainen yhtiöjoukko, mikä on mielenkiintoinen nyt tämän parin vuoden heikkouden jälkeen, kun ketään ei ole kiinnostanut ne yhtiöt, kun kaikki fokus on mennyt niihin suurimpiin yhtiöihin, että sieltä varmaan löytyy jonkunlaisia helmiä, kun jaksaa tonkia sitä risukasaa. Mutta sitten inflaatio. Sä sanoit, että se ei tule olemaan ongelma myöskään vuonna 2025, niin mistä tämmöinen päätelmä? No inflaatio ei ole viimeisen 15 vuoden aikana ollut ongelma oikeastaan minkäänlaisessa talousympäristössä, että ne syyt, mitkä johti tuohon inflaatiopiikkiin, mikä me nähtiin tuossa vuoden 2021-2022 aikana, niin ne on täysin erilaisia ja oikeastaan niin kuin juuri mikään niistä ei ole tällä hetkellä kovinkaan voimissaan. Että se ainoa niin kuin semmoinen niin kuin inflaatiosokkia aiheuttava tekijä voi olla se Trumpin tariffipuoli, mutta se on ihan täysin kysymysmerkki, että kuinka se tulee realisoitumaan. Mä itse en usko, että jokainen tuote, mikä tulee jenkkeihin, niin tulee olemaan tariffien alainen, vaan se ennemminkin kuitenkin on neuvottelutaktiikkaa jossain määrin, ja vaan tietyt tuotteet tulee tariffien alle, ja ne saattaa ne prosentit olla pienempiä kuin mistä nyt ollaan tähän mennessä puhuttu. Ja joka tapauksessa se on kuitenkin taas niin kuin vaan osittainen vaikutus tiettyyn määrään tuotteita, mitä jenkkeihin tuodaan. Että se ei välttämättä kuitenkaan niin kuin nettona ole niin suuri taas se inflaatiovaikutus, kuin voisi niin kuin näitä yksittäisiä tuotekategorioita miettimällä olla. Ja varmaan on niin kuin tällä hetkellä melkein se, että se inflaatio niin kuin tulee pysymään yli 2% tämän vuoden, mutta se ei niin kuin periaatteessa ole ongelma, kun se on tasasta, eikä ole niin kuin piikinomaisesti menossa ylöspäin se inflaatio. Ja niin kuin semmoinen mielenkiintoinen huomio tuossa, kun katsoin
inflaatiodataa ja otin tämmöisen niin kuin kausitasoittamattoman datan, mihin ei ole tehty näitä korjauksia, niin siinä periaatteessa tuo viimeiset 6 kuukautta, mikä nähdään tässä palkeilla, niin on ollut todella rauhallista tuo inflaatio, kun suhteuttaa tähän niin kuin historiaan, mitä tässä taustalla näkyy. Et sehän me tiedetään, että sen takia noihin tehdään noita kausitasoituksia, että inflaatio on hyvin erilaista yleensä pitkin vuotta, eli periaatteessa tammikuussa ja siitä ensimmäiset kuukaudet se on paljon korkeampaa, inflaatio tai hintojen korotukset tehdään yleensä alkuvuodesta, loppuvuodesta inflaatio on yleensä paljon matalampaa. Se on ihan normaalia, mutta tässä kun ollaan oltu niin eriskummallisessa inflaatioympäristössä, niin nämä kausitasoitukset ei välttämättä toimi tällä hetkellä aivan täysin oikein. Ja sen takia ihan vaan katsomalla sitä, että kuinka paljon hinnat on oikeasti liikkunut, mitä tämä taulukko kertoo, niin se kertoo sen, että tällä hetkellä viimeiset 6 kuukautta on ollut tosi matalaa inflaatiota Jenkeissä oikeasti. Vaikka tämä viimeisin luku, mikä on kausitasoittamattomana miinus 0,1%, niin se raportoitu lukuhan oli plus 0,3%. Eli jotain ihan täysin muuta, mutta se oli vain pelkää kausitasoituksen takia, minkä takia se raportoitu luku oli korkeampaa. Ja niin kuin tiedetään, niin näitä tasoitetaan 12 kuukauden aikana, eli periaatteessa sen todellisen inflaation muodostaa sitten 12 kappaletta kausitasoittamatonta lukua. Eli nyt jos miettii niin kuin tällä logiikalla, niin seuraavat 6 kuukautta näiden palkkien lisäksi tulee määrittämään sitten sen todellisen vuosi-inflaation. Ja kysymysmerkki on nyt se, että kuinka paljon niitä hintoja nostetaan tässä vuodenvaihteessa ja alkuvuoden aikana, että niin kuin siinä on periaatteessa vielä semmoinen niin kuin portti siihen, että se inflaatio jopa yllättää sitten alaspäin. Tämä on ihan vaan niin kuin heitto, jonka näkee niin kuin tätä kausitasoittamatonta dataa tutkimalla, ja en sano, että näin tulee tapahtumaan, mutta se on niin kuin mahdollista, koska hinnat ei todellisuudessa ole noussut vahvasti nyt viimeisen 6 kuukauden aikana Jenkeissä. No jos 25 vuosi näyttää hirveän positiiviselta tällä hetkellä oikeastaan kaikilla rintamalla, ainakin sun näkemyksen mukaan, niin eikö se nyt periaatteessa tarkoita sitä sitten, että osakemarkkinoille saattaa virrata taas ihan hirveä määrä rahaa, mikä nyt sitten taas totta kai nostaa sitä ahneustasoa sijoittajissa, mikä taas sitten johtaa siihen, että mahdollisesti voidaan semmoisella ainakin kupla-alueelle päästä jossain vaiheessa, mikä totta kai sitten nostaa riskejä. Just näin. Riskit on nousussa. Ja sentimentti on nousussa, ja se nähdään tuosta, että niinku rahaa virtaa tällä hetkellä valtavasti Jenkeihin. Että jos Trumpin vaalivoiton jälkeen nähtiin ihan ennätysmäärät rahaa, mitä valuu Jenkki-osakkeisiin, samaan aikaan kun kuluttajilta kysytään, että miten ne uskoo osakemarkkinoiden pärjäävän tässä seuraavan vuoden aikana, niin oikeastaan niin kuin historiallisen suuri määrä uskoo osakkeiden nousuun. Että nämä on jonkunlaisia niin kuin indikaatioita siitä, että riskitasot on kasvussa, mutta niin kuin aikaisemmin tuossa puhuttiin, niin yleensä siinä vaiheessa ennen kuin ne saavuttaa sen niin kuin huippunsa, niin on myös parhaita osaketuottoja saatavissa markkinoilta. Ja nämä voi oikeasti kestää vielä niin kuin vuoden päivät tai jopa ylikin, jos nämä vielä jatkaa niin kuin tätä samaa tahtia nousuaan tässä. Et siinä mielessä niin kuin on hyvä tiedostaa jo tässä vaiheessa, että niin kuin jonkun verran tämä sentimentti alkaa kuumenemaan, mutta ennemminkin niin kuin tässä kohtaa hyödytään sitä kuumenevasta sentimentistä, eikä niin kuin lähdetä myymään niitä osakkeita tässä kohtaa. Et varmaan niin kuin silloin vuonna 2020 ja 2021 liian aikaisin moni tämmöinen niin kuin otsikoissa oleva sijoittaja lähti varoittelemaan siitä, että nyt näkyy niin kuin kuplan merkkejä, että ei kannata olla mukana, koska sitten saattoi missata niin kuin ne kaikista parhaat tuotot, mitä tuli siinä vuoden 2021 aikana. Ja niin kuin pyritään olemaan tekemättä sitä virhettä, mutta samaan aikaan niin kuin kuitenkin pidetään takaraivassa se, että niin kuin on merkkejä siitä, että niin kuin jotain tuolla tapahtuu, mistä täytyy olla tietoinen. Oikeastaan tähän liittyen oli aika hauska, koska tuolla sijoittajamessuilla, jotka oli tuossa marraskuussa, niin kuuntelin siellä yhden salkunhoitajan haastattelua, ja hän sanoi näin, perusteli ensin oman pankkinsa näkemyksen tai oman niin kuin, työpaikkansa näkemyksen, sanoi, että tämä ei ole niin kuin, hänen niin kuin, työnantajan näkemys, mutta hänen oma näkemyksensä on se, että Trumpi tulee luomaan kuplan osakemarkkinalle. Ja oikeastaan niin kuin, mä oon aika samaa mieltä siitä, että Trumpi yritysmyönteisenä, osakemarkkinamyönteisenä ja oman niin kuin kädenjälkensä, kun hän mittaa siten, että miten SP500 kehittyy, niin SP500 tulee kehittymään luultavasti melko hyvin, ainakin alkuun, koska effortti on se, että osake tulee nousemaan ja hyviä asioita tapahtuu niin kuin talouden puolella.
Ja se voisi muodostaa nimenomaan sen tilanteen, että mennään siihen kuplaan, missä ei missään nimessä olla vielä, mutta se on niin kuin hyvä mahdollisuus ainakin. Mutta sitten aivan normaalisti markkina- ja makronäkemyslaidi tähän loppuun vielä, ja nyt kun on vuosi vaihtunut, niin totta kai tännekin jonkinnäköisiä pieniä muutoksia on tullut. Kyllä, eli tämä reflektoi aika hyvin sitä positiivista näkemystä niin tuolla makropuolella kuin osakemarkkinapuolella, ja tosiaankin tuonne riskipuolelle toi korjaus tuohon valtion korkotasoon, eli se riski nähdään nyt ennemminkin siellä niin kuin yli 5% siellä 10-vuotisessa jenkkikorossa, kun aikaisemmin se oli 4,5, mikä mulla oli tuo lukema tuossa, ja sitten taas tuo osakemarkkinan näkemys, niin SP500 nousee tänä vuonna yli 10%. Se ehkä niin kuin kuvaa vaan ennemminkin sitä, että se on yli 10%, sitten voidaan miettiä, kun mennään eteenpäin vuotta, että kuinka paljon yli 10% sitten tulee olemaan. Kuten sanoin graafeilla, niin tätä ensimmäistä vuosipuoliskoa on tässä vaiheessa hieman helpompi ennustaa, mutta sitä toista vuosipuoliskoa on jo niin kuin huomattavasti hankalampaa ennustaa. Että riippuu tosi paljon, että mitä tässä tulee niin kuin vaikka Trumpinkin suhteen tapahtumaan tässä ensimmäisen vuosipuoliskon aikana, että miten nämä ennustukset tässä sitten muuttuu. Mutta tuommoisella niin kuin positiivisella näkemyksellä, joka on sitä niin kuin tuottoa korkeampi kuitenkin, että se kertoo siitä, että osakemarkkinan näkemys on hyvinkin positiivinen edelleen. Sitten taas salkut pitkästä aikaa, ja ihan hyvä ottaa pieni katsaus siihen, että miten meidän salkuissa on niin kuin pidemmältäkin aikaväliltä mennyt. Ja nyt tosiaan viime vuonna 2024, niin sä jäit tuosta indeksituotosta semmoisen 20%. Toki vuotuinen tuotto on ollut yli se 20%, mitä lähditkin silloin tavoittelemaan, kun ruvettiin Traders Clubia tekemään, eli siinä mielessä oot onnistunut hyvin tässä. Ja nyt kun tuota pitkää graafia tuossa katsoo, niin ihan kivastihan se on tuossa, kun toi alkaa kumuloitumaan toi monen 10% kasvuvauhti, niin oot 3 kertaa siihen tulokseen päässyt, missä toi samassa ajassa toi SP500. Joo, se on ihan hyvä tulos kyllä. Että toki toi viime vuosi on iso pettymys, ja ehkä kuitenkin se, että käytiin tuossa syksyllä jossain -20% siellä year to date tuotossa, saatiin kammettua se selkeästi useamman prossan plussan puolella, niin se on niin kuin ihan ok, että se tekee tuosta saavutuksesta niin kuin siedettävän. Ainakin Helsingin pörssi voitettiin kuitenkin, vaikka SP500 jäätiin paljon taakse, mutta saatiin kuitenkin vielä käytännössä 6. peräkkäinen plus-kalenterivuosi. Eli silloin, jos sä et tee niin kuin minä vuonna tappiota, niin yleensä ne tuotot sitten pitkässä juoksussa tuppaa olemaan ihan ok. Ja tänä vuonna toki lähdetään hakemaan sitten niin kuin selkeästi parempaa vuotta ja niin kuin sinne selkeästi 2 numeroon ja mielellään sillä tavalla, että se ei ala ainakaan 1 se tuotto sitten. Ja tässä kohtaa oikeastaan, niin kun tehdään vuoden ensimmäistä jaksoa, niin voidaan julkistaa pieniä muutoksia kanssa tähän niin kuin omaan tekemiseen siinä mielessä, että tämä salkkuhan perustettiin alun perin sitä Titanien taistoa varten, missä me seurattiin niin kuin treidaajan, indeksisijoittajan ja osakepoimijan salkkuja. Ja nyt muutoksista johtuen, niin kun se sarja ei enää jatku, niin voidaan ennemminkin keskittyä tämän salkun puolella myös siihen, että mitä niin kuin treidaaja tekee. Eli pikkasen ottaa riskitasoja ylöspäin. Ja tämä on tietenkin mahdollista silloin, että jos on todennut olevansa voitollinen treidaaja, niin silloinhan riskitasoa voi kasvattaa. Sehän periaatteessa silloin pitäisi skaalautua niiden tuottojen ylöspäin. Ja samaan aikaan, jos miettii sitä, että mitä mä oon tuossa salkussa tehnyt, on se, että se salkku on jaettu vaikka 7 positioon, mikä kertoo siitä, että se on noin 15% ollut niin kuin 1 positio, niin jos niin kuin lähdetään hakemaan niin kuin vähän isommalla riskillä vaikka ennemminkin sitten niin kuin 3 positiota sinne salkkuun, jolloin ollaan 100% sijoitusasteessa, niin se kertoo se, että voidaan niin kuin saavuttaa parempia tuottoja niin kuin sen niin kuin riskin kasvattamisen näkökulmasta, mutta myös kun ei tarvitse poimia 7 eri instrumenttia sinne salkkuun, vaan voi ikään kuin valita ne parhaat 3 sinne salkkuun vaan ja ottaa niitä niin kuin isommalla riskillä, niin on mahdollista sitten myös pikkasen parantaa tuottoa. Toki toi niin kuin skaalaaminen ja riskitason nostaminen vaikuttaa myös tuon niin kuin viputuotepuolelle. Ja jos mä oon aiemmin ottanut ennemminkin sitä 1 tai 2% riskiä per viputuote, ehkä joskus erikoistilanteessa 3, niin kuin tuplaa senkin siihen niin kuin 3 ja 5% väliin. Eli mikä tarkoittaa sitä, että salkku todennäköisesti tulee heilumaan hieman enemmän prosenteissa, mutta jos niin kuin sama kehitys, mitä nyt tässä viimeiset 6 vuotta ollaan nähty, niin jatkuu tuolla salkussa, niin periaatteessa tuottoprosenttien pitäisi olla kuitenkin parempia. Niin lähdetään ennemminkin muuttamaan pikkasen tekemistä kohti
vielä ehkä enemmän tämmöistä niin kuin treidaajan salkkua, kun tämä on nyt ollut tämmöinen kuitenkin ehkä niin kuin markkina-ajottajan ja niin kuin swing tradeja ottavan kaupankävijän salkku, jossa kuitenkin niin kuin riskitaso ollaan niin kuin selkeästi rajoitettu, että se ei niin kuin hirveästi heiluisi siellä. Mutta jotta saadaan jotain lisämaustetta, niin tehdään asioita taas pikkasen uudella tavalla tänä vuonna. Sun salkkuun. Täälläkin toi kokonaistuotto pidemmältä aikaväliltä on erittäin hyvä ja niin kun tuo salkun alkumetreitä lähtien niin pikkasen parempi kuin SP500-indeksi. Viimeiset 6 kalenterivuotta, mitä näkyy tuossa vasemmalla, niin tosiaan yli 11% keskimääräinen vuosituotto. Se on kuitenkin sitä keskimääräistä osakemarkkinatuottoa parempaa. Eli ihan niin kuin hyvin mennyt täälläkin salkussa. Sä oot jonkun verran muuttanut strategiaa tässä matkan varrella, niin haluatko kertoa siitä? Joo, mä en tiedä, onko tätä mun salkkua ikinä näin pitkältä ajalta. Että tuolla on tosiaan niitä niin kuin, tavallaan mun sijoitusuran alkutaipaleelta, että mitä tässä on käynyt. Ja tämä on ollut tämmöistä hyvin tasasta ja hyvin tavallaan indeksin suuntaista pitkään. Ollaan tuossa itse asiassa monta vuotta näköjään vedetty indeksi allakin ja sitten sen jälkeen on vähän ruvettu ottaa kaiken näköistä erikoistilannetta, niin on tullut vähän isompaa heiluntaa salkkuun ja sitten oliko se 2019, kun ruvettiin sunkaan tekemään näitä videoita, niin sen jälkeen sitten taas on tullut vähän lisää vauhtia ja siellä on hulina vuosi 2021 ja toi kupla, mikä silloin tärähti myös omaan salkkuun, eli oltiin kiimaisissa osakkeissa mukana hyvin isolla painolla ja tultiin sitten yhtä kovaa melkein alas, kun mentiin ylöskin. Sitten sen jälkeen on ollut vähän uraania seuraavina vuosina ja sen jälkeen taas salkku heilunut hirveästi ja nyt sitten tosiaan itsellä, kun on edelleen se uraanipaino siellä salkussa, mutta pikkuhiljaa on siirtynyt sinne mikrostrategin puolelle ja mä en usko, että sekään nyt ihan mikään hirveän rauhallinen osake tulee olemaan, niin väittäisin, että heiluminen salkussa jatkuu edellisten vuosien lailla tai jopa ehkä vähän kovempaakin. Että nämä on ollut tämmöisiä harjoitteluvuosia, mitä täällä on ollut alkuun ja nyt sitten kun on otettu vähän riskiä, niin kuin säkin tuossa sanoit, niin ottaa vähän enemmän riskiä, niin on mahdollisuus isompiin tuottoihin ja totta kai se on aina niin, että mennään sitten molempiin suuntiin, että jos ne päätökset, mitä tekee salkussa on huonoja, niin silloin tullaan tonttiin kovaa, mutta sitten jos tekee valistuneita arvauksia edes, niin toivon mukaan ne olisi sitten ylöspäin heilunnut. Mutta eiköhän lopetella tämä jakso tällä kertaa tähän. Tämmöisiä ajatuksia oikeastaan meillä oli nyt vuodesta 2025. Onko sulla jotain erilaisia ajatuksia mahdollisesti? Muista kommentoida videon alle. Muista pistää peukkua, pistä kanavaa tilaukseen, koska me varmasti tehdään näitä jaksoja myös tänäkin vuonna. Ja me nähdään ensi viikolla ihan normaaliin tapaan. Morjens! Loistavaa sijoitusvuotta 2025 kaikille! Tässä esitetty ei ole, eikä sitä tule käsittää kehotukseksi merkitä, ostaa tai myydä arvopapereita. Sijoittajan tulee sijoituspäätöksiä tehdessään perustaa päätöksensä omaan arvioonsa sekä ottaa huomioon omat tavoitteensa ja taloudellinen tilanteensa. Rahoitusvälineiden arvo voi nousta tai laskea. On olemassa riski, ettet saa sijoittamiasi varoja takaisin.